Kiitoksia. Mulla on yksi sellainen kappale, mitä ei oikein voi niin vuoden ajallisesti soittaa, kun hirvittävän lyhyen aikaa. Mä en ymmärrä, miksi levy-yhtiö halusi julkaista sen jostain syystä singlenä. Että niin ei välttämättä tiedä, että ne usko siihen kappaleeseen, mutta minä en. Ainakaan sen kaupalliseen potentiaaliin, niin onko väliä ylipäätään kaupallisuudessa suhteessa pop-musiikkiin. Sen kun se tekee lauluja ja sitä kärjestiä, että joku mitä kuuntelisi. Nyt ei ollut kuuntelemaan kappaleen, niin tiedä, pidättekö siitä sen tiedän, että... Ai kuuntelette, kiitos näin. Kappaleen aloittaa, eli Maalismaa. Tämä nimi on Kesän tyynet hetket. En tiedä, minä.